voi kummalli sen tilanteen. Tuittu tonttu tuittuinen päätti joulun viettää itsekseen. Hän tiesi, ettei toivomansa lahjaa taskaan saa. Miksi siis kannattaa edes joulua juhlistaa? Hän tahtonut tois edes kerran joulujuhlan järjestää. Kukaan hänen toivettaan silti ottanut ei tosissaan. Hän joka vuosi itseksensä miettii haaveilleen. Jos kerran vielä toteen voisi saada toiveeseen. Tieto tuitun puuhista nyt metsän väen tavoittaa. Tonttu joukko kauhuissa alkoi tilannetta selvittää. On tapa kyllä tuittuilu tuo joka vuotinen. Silti jo aaton aikaan on hän unohtanut sen. Joka joulu laulanut hän joulun ensisävelmään. Kuinka voimme tavoittaa saman herkän tunnelman? On yksi, joka neuvoillaan voi juhlat pelastaa. Niinpä lähtivät he kaikki Pöllövaaria tapaamaan. Metsän viisain asukas tiesi tilanteen tän tarkalleen. Vaikka miten tuittuilee, ei saa joulua viettää itsekseen. Jos tuittu mökissänsä aaton yksin tönöttää, on teidän tehtävä siis hänen mieltään piristää. Aattoilta metsässä jo varjonsa levittää. Nähdä voit sä tähden tuo, joka kauas lennättää. Jos kuulet, miten joulu alkaa uusin sävelin, tiedä, että tuitun toive toteutuu.